Kyseessä on yksikerroksinen omakotitalo 4-henkisen perheen tarpeeseen. Tehdään paljon etätöitä, niin haluttiin asuntotilon lisäksi sellainen erillinen siipi, missä on sitten etätoimisto molempien vanhempien käyttöön. Kun lähdin kartoittamaan kumppania projektiin, niin lähetin tarjouskyselyitä useille eri toimijoille, pääsääntöisesti paikallisille yrityksille Porvoossa. Valinnassa tärkeitä kriteerejä itselle oli yrityksen aikaisemmat referenssit, mahdolliset asiakaskokemukset ja sitten yrityksen taloudellinen asema ja koko. Se, että LVS-palvelut oli mahdollisuus hankkia kaikki samalta toimittajalta, auttaa huomattavasti projektin läpiviennissä, aikataulujen suunnittelussa sekä se luo turvaa kustannusten hallintaan. Spicotilla edustajana toimi Timo Laukkanen ja meille syttyi heti Timon kanssa hyvä yhteys ja ammattitaito, mikä paistoi Timosta, niin se loi heti sellaisen syvän luottamuksen Spicotin toimintaan. Tarjous- ja suunnitteluvaihe sujui varsin nopeasti ja Timon kanssa muutama Teams-palaveri, missä käytiin mun tarpeet läpi ja Timo esitti sitten siihen Spicotin ratkaisut ja mallit ja sitä kautta sopimus syntyi. Dokumentointi hoidettiin Spicotin puolesta Kotopron kautta, mikä on erittäin hyvä ja hyödyllinen työkalu. Siitä on helppo tarkastaa jälkikäteen kaikki työvaiheet, mitkä on sinne tarkasti dokumentoitu. Ja jos sitten joskus tarvitsee myydä kohde eteenpäin, niin uskon, että antaa paljon lisäarvoa sitten myös uudelle omistajalle, että kaikki työvaiheet on helposti tarkastettavissa. Takuasiat on Spicotin puolesta hoidettu erittäin hienosti. Ylläpidon osalta arvostan sitä, että Spicot tarjoaa myös huoltopalveluja, minkä avulla varmistetaan laitteiden ylläpito ja käytettävyys vuosiksi eteenpäin. Käytännössä projektin toteutus sujui paremmin kuin uskalsin odottaa, että kaikki aikataulut piti Spicotin puolelta paikkansa ja loi myös rakenteella painetta, että täällä pitää olla paikat valmiina niin, että Spicot pääsee suorittamaan ja myöskään kulujen puolelta ei tullut mitään negatiivisia yllätyksiä. Yhteistyöstä Spicotin kanssa jäi mieleen erityisesti yhteistyön helppous ja se tapa, millä Spicot asioita hoiti. Spicot on erittäin ammattitaitoinen ja vastuullinen alan toimija. Spicotia on helppo suositella kaikille kaltaisilleni rakentajille. Spicotin kanssa yhteistyö luo turvaa aikataulujen sekä kustannusrakenteen osalta.